Hei, olen Virpi Huittinen Byströmin nuorten palveluista ja työskentelen täällä etsivässä nuorisotyössä. Oma polku-projektin vaiheita olen seurannut projektin alkuvaiheesta saakka. Oma polun päivystys täällä Byströmin nuorten palveluissa on ollut tosi huippujuttu. Hienoa, että projekti on jalkauttanut palveluja sinne, missä nuoret liikkuu ja missä nuoria kohdataan luontevasti. Myös muut etsivät nuorisotyöntekijät täällä Oulussa on ollut samaa mieltä tästä asiasta. Ja mikä hienointa, erityisesti nuoret on hyötynyt tästä Oman polun tarjoamasta palvelusta. Oma polku on lisäksi ollut aktiivisesti mukana meidän Byströmin nuorten palvelujen järjestämissä erilaisissa tapahtumissa. Minä olen Marjukka Itkonen, etsivä nuorisotyöntekijä Utajärveltä ja olen Oman polun kanssa tehnyt yhteistyötä nyt tässä vuodesta 2013. Joo, ja tosiaan nuoria on ohjattu, ketä on ollut etsivän nuorisotyöasiakkaina, niin nuoria on ohjattu Omaan polkuun. Eli kuvio on yleensä mennyt sillä tavalla, että ollaan varattu nuorille aikoja omapolkuohjaajalle, joka on tullut fyysisesti tänne Utajärvelle paikalle. Ja sitten nuoret on näillä ajoilla käynyt ja sitten nuorten suostumuksella omapolkuohjaaja on antanut palautteen näistä nuorten käynnistä ja sitten ollaan omapolkuohjaajan kanssa ja nuoren kanssa yhteistyössä lähdetty toteuttamaan sitä suunnitelmaa. Eli yhteistyöllä Omapolun kanssa näille Utajärven nuorille on ollut sellaisia vaikutuksia, että nuoret on päässyt erilaisiin korttikoulutuksiin, yrityksiin, palkkatukitöihin, työelämään, koulutuskokeiluihin. Ja ehkä tärkeimpänä nuorten kohdalla on ollut myös se, että he on päässyt selvittelemään omia ajatuksia omaa urapolun suunnitteluun. Ja näin työntekijälle on ollut ehkä semmoinen Omapolusta suuri apu, semmoinen, että on ollut yksi työväline lisää, mihin ohjataan nuoria, kun Utajärvellä palvelut on monesti hyvin kaukana. Tämmöinen ihan konkreettinen vaikutus on.